No mun oma yläkouluaika, silloin sitä sanottiin yläasteeksi, niin mua jännitti kauheasti, kun seiska alkoi. Meillä puhuttiin mopotuksista ja semmoisesta, ne oli kauhukuvia, että siellä kasilaiset ja ysiläiset kiusaa meitä pieniä seiskoja. Ja mä olin oikeastaan noin kolmasluokkalaisen kokoinen, kun mä olin 7. luokalla, hyvin pienikokoinen kaveri, mutta mä olin silloin jo soittanut pianoa aika monta vuotta, niin se oli se mun vahvuus, mitä mä sitten heti yläasteellakin soittelin ensimmäisestä päivästä lähtien ja sain sillä sitten kavereita myös oman luokan ulkopuolelta ja myös niistä vanhemmistakin. Ja ei siinä sitten mitään sen kummempaa simputusta pahemmin ollut, mitä pelkäs. Mutta kyllä se yläasteaika se oli musiikillisesti ja oikeastaan elämäntaidollisesti mulle tosi tärkeää, että silloin verkostoitu kavereihin ja oppi tietämään vähän, mitä ystävyys on. Ja oppi myös tietämään sitä, että musiikissa, mä olin soittanut pianoa ja viulua jo siinä vaiheessa tosi monta vuotta, mutta mä huomasin, että jos mä tykkään jostain musatyylistä, niin sit mä sitä tykkään soittaa. Ja sitten kun mä tykkään soittaa sitä vaikka tuntejakin päivässä, niin mä huomaan kehittyväni. Ja se oli tosi tärkeää hommaa. Totta kai mä kävin koulua siinä, missä muutkin, mutta mä olin musiikkiluokalla, niin meillä kuitenkin oli tiivis ryhmä ja musiikista puhuttiin tavalla tai toisella melkein jokaisella tunnella.